Noin, hybridijärjestelmä käyntiin. Tervetuloa, arvoisa Kaaratelevision katsoja, tänne Korpivaarantia ykköseen. Ja täällähän on toki Toyota maan tuonti ja tällä kertaa Kaaratelevision koeajoon tulee Corolla sedan ja hybridin. Ja totta kai se on se hybridijärjestelmä, se Toyotan myydyin voimallinja tänä päivänä. Ja ihan syystäkin. Siihen on pistetty paukkuja ja ihmiset ovat sen löytäneet ja homma niin kun toimii sen puolesta. Ja mä oon tämän Corollan ajanut Touring Sportsina eli farmariversiona ja nyt on vuorossa sitten sedan. Mä oon ehkä sitten, joo, no ennen oon tykännyt enemmän kyllä niin kuin farmareista, mutta jotenkin tänä päivänä, niin onko se merkki siitä tullut vanhaksi vai mikä tää on, mutta jotenkin niin kuin tää sedan mua puhuttelee enemmän. Ja tää on tää Corolla hybridi, niin tietysti farkkuna, niin ehkä taksiin otetaan enemmän. Auris Touring Sportsihan oli hyvin suosittu taksimalli ja on edelleen. Ja nyt sitten Corolla. Ja varmaan sitä ehkä sitten otetaan sen tavaratilan suuruuden takia, mutta perinteisesti hän on kunnon taksimalli. Hän on totta kai sedani. No, kai sekin on tässä vuosien varrella muuttunut. Mutta joo, mutta tavallaan niin kun, jos ajatellaan, että se taksimalli niin perinteisesti on ollut se ESR:n Mercedes, niin siihen luokkaan on tullut sitten Toyotalta vaihtoehto hiljattain. Ja sehän on tietysti Camry-hybridi ja tuossa juuri maahantuojan Pekka Karvisen kanssa muutama sana vaihdettiin, kun lähdin tässä ajamaan. Ja Pekka kertoi, että Camryn vastaanotto on ollut äärimmäisen hyvä ja sitä on myös mennyt taksiin paljon. Ja sitä on alkanut myös taksissa jonkun verran näkyä. Et siinä tietysti ne tilat on niin kuin paremmat kuin tässä Corollassa. Mutta tässä on ne omat hyvät puolensa. Tämä on näppärän kokoinen ja tietysti kulutus on varmasti pienempää kuin Camryssä, kun on pienempi auto. Ja tilat on sen verran hyvät tuolla takana, että kyllä tuolla nyt matkustaa jopa 3 aikuista, mutta ei sitten enemmän se on niin 2 aikuiselle ja 3 lapselle. Mutta joo, tämä on asiallinen auto ja varmaan niin kuin aika moni Corollasta kiinnostunut suomalainen niin ihan kiittää sitä, että on tämä mallisto myös näin laaja, että löytyy se hatchback, löytyy se farmari ja löytyy tämä sedan. Sanon sedan, kun yksi kahra, kun se oli startin aikaa meidän avustaja, terveisiä vaan Tomi Hinkkaselle Los Angelesiin, niin Tomi aina lausui amerikkalaisittain tämän sedanina. Ja se kuulosti mun mielestä hauskalta. Siinä oli se amerikkalaisuus mukana siinä tavassa lausua. Ja olen itse käyttänyt sen jälkeen usein, kun puhun sedanista, niin sedania, koska se on mun mielestä kuulostaa hauskamalta. Semmosia pikkusia näppäriä sanaleikkejä. No niin, mutta sitten ensi fiilikseen tästä sedanmallisesta Corolla hybridistä. No ensinnäkin niin tämä istuin, tässä on nahkasisustus, tässä on parempi varustelu, niin tämä istuin tuntuu niin kuin se oli style-varusteltu versio, se minkä mä ajoin silloin Corolla farmarina, niin tämä jotenkin niin kuin sopii meikäläisen vanhan lätkäpelaaja ESille paremmin, koska on jotenkin niin kuin siinä tuli vähän se toppaus silleen tuohon paino liikaa, niin tässä on tämmöinen mukavampi, miellyttävämpi olo ja ristisenä tukea mä kaipaisin ja sitähän löytyy täältä sähkösäädöllä ja tulee muuten aika reippaasti sieltä myös sitten painamaan, joka on niin kuin hyvä asia, jopa niin paljon, että joudun vähän ottaa pois sen verran, alkaa maksaa tai munuaisista, mitä tuolta nyt löytyykään, niin huutaa hoosiannaa. Joo, tässä mennään. Tämän kun asettaa, niin kun menee suoraan, niin mennään suoraan. Tässä on tämmöinen tahmeus tässä keskialueella ja pieni tunnottomuus, että sitten tämän saa myös niin kaartamaan. Mutta sitten kun tämän asettaa, menee suoraan, niin tämä menee suoraan, niin kun meni sinne Corollassakin, joka on hyvä asia. Toi näkymä, toi navi tuossa keskellä kojalla on taas aina tämmöinen moderni, tuotu se tuohon esille ja se on riittävän korkealla, hyvä asia. Et mikä nyt sitten ehkä itse kaipaisin tässä, niin hudin näyttö olisi tosi kiva. Oli tuossa just pois viemässäni CX-30. Ja se on kyllä erinomaisen kiva varuste. Mutta mikä täältä löytyy mittaristossa on sitten toi nopeusnäyttö. Eli se nappaa kameralla aina tuon puolitsevan nopeuden, joka on kyllä ihan ehdottoman hyvä varuste.
No se mikä tässä herättää heti niin korvan, niin on se, että tässä on aika paljon tätä rengashuminaa sisätiloissa, eli ääniristyspuolella vielä on jonkun verran tehtävää, koska nyt mennään kumminkin vaan tuommoista noin 60, vähän reilua 60, niin aika paljon ottaa kohinaa, rengaskohinaa, rengashuminaa täällä sisätiloissa. Mutta ergonomia on kyllä ihan hyvä ja tässä on ihan hyvä ajoisena, että tämä on hyvä tämä kyynärnoja, joka myös sitten liikkuu pituussuunnassa. Ei kyllä ilmeisesti korkeussäätö ei ole, että se on niinku fiksattu tää tohon noin, mutta mulla ainakin osuu hyvälle kohdalle ja myös täällä oven puolella, niin tässä on aika hyvän rentouttavan ajoasennon. Joo, ensi fiilis on ihan hyvä, että koska jopa istuin pituus ihan pikkusen pidempi kuin CX-30, joka oli se, mistä mä eniten annoin pyyhkiä sen auton suhteen. Sitten taas suhteessa siihen, mitä nyt on tuoreissa muistissa just vienyt, niin se oli kyllä selkeästi hiljaisempi auto kuin tää näin. Sen verran tää kyllä jyrisee. Mutta tässäkin on tällaista, niin kuin, tämän taitaa olla kyllä, niin olisiko tää ihan aitoa nahkaa, on toi niin pehmeä, että toi noin. Kyllä tulee, no näissä perusautoissa, on ihan perus C-segmentin perusautoissakin nykyään, niin on niin kuin kilkkeet ja kalkkeet ja tyylikkyyttä ja fiilistä yltäkylläisesti, joka on mukava asia. Tykkään kyllä kovasti jo siitä, että on niin kuin tavallaan niin kuin valinnan varaa, että voit valita sitten niin kuin hienoja varusteita, jos haluat. Kyllä, on positiivinen ensifiilis tässä kyllä kaiken kaikkiaan. No, tästä tämä viikon koeajo nyt alkaa ja palataan asiaan vähän myöhemmin. Ja tästä tulossa sitten rappari myöskin kaaratelevisioon. Ja tässä nyt oli tämmöinen ensifiilis, ensimaistelu ihan tästä koeajon alusta. Palaamme asiaan. Ja jos ei dikkaa näistä meikäläisen kaaratelevision sisällöistä ja YouTube-kanavasta, niin pistä ihmeessä kanavatilaukseen. Palataan. Moro moro. Mä annan tän pyöriin nyt, kun otetaan toi kiihdytys tuonne Tuusulantialle. Tää mun käsittääkseni nyt on sillä pienemmällä, eli 122 heppainen versio, ei 180. Tässä on kaksi vaihtoehtoa nyt tässä Corolla-hybridissä. Joo. Eli vähän ruudikkaammista 28 heppainen bensamoottori hybridijärjestelmässä. Tai sitten mennään sillä 122 heppasella. 122 heppainen kyllä riittää ihan hyvin. Tiedän sen, koska olen Priusta ajanut muutaman kerrankin ja se oli oikein kiva siinä. Toimii ihan hyvin. Corolla Touring Sportsissa, jonka rappari löytyy kaaratelevision YouTube-kanavalta, niin siinähän on, on 180 heppainen versio. Joo. Sen verran lähti kyllä kireesti toi tosta, että tuli ihan mieleen, että olisiko tää nyt sit kumminkin, ei oo rekisteriä otettu, niin tuo ei päästy kattoo. No, se on sellaista. Mä pistän tän seis ja vedetään se tosta noin. Menetään tuonne bussipysäkille ja mä nappaan. Tää liikkuu kyllä sen verran hyvin, että tää saattaa kyllä olla sitä 80-teppainen. Kohta se selviää. Mä otan tuon mikin ja taas takas kohta.
No niin, nopealla vilkaisulla hinnaston mukaan, niin sitä isompaa, sitä 80-seppästä olisi tarjolla vaan hatchbackia. Ja se on 2.0 hybridi, ja tämä on 1.8, eli sedaniin saa vaan tätä pienempää 122-heppasta versiota, eli 1.8 hybridiä. Eli tämä on se pienempi. Eli kuten tuossa tuli todettu, niin hyvin liikkuu ja tota noin, niin riittää kyllä ihan hyvin tämän auton liiutteluun. Että se nyt on semmoista, mitä mä sanoisin, se on semmoista ylimääräistä reserviä, joka tietysti jossain tilanteessa on kiva asia. Mutta tota, ei tämän kanssa jalkoihin jää. Toimii. Jees, mutta palaamme asiaan. Kuulemiin.